Hieno voitto Ilveksestä. Mahtoi olla mukavat pisteet. Oli jo ihan mukavat pisteet. Tuli ihan hyvää saumaa tähän. Siinä pääsit itsekin iskemään uran avausosuman. Minkälainen maali oli kyseessä? No Miku seitti sen maalin takaa siihen maali eteen ja mä sitten lauoin vaan maaliin kohti, niin se meni längistä sisään. Miltäs tämä ensimmäinen liigamaali tuntui? No todella hyvältä. Apina putosi pois säästä. Eli lisää on vielä tulossa? Toivottavasti. Minkälaista pelata tuommoinen kaveri kuin Juraj Mikus tuossa vieressä? No onhan se. Auttahan se aika paljon, kun se on aika hyvä pelisilmä, että se löytää aika hyvin noin syöttöpaikat. Ja... niin. Huomenna sitten tiukka peli Lahdessa. Miten pussinokat kaadetaan? No pitää ainakin pystyä tänään paljon. Tänään oli vähän heikko peli, pitää pystyä paljon paremmaan kuin tänään. Ja... maaleja pitää tehtyä vielä enemmän. Mutta 3 pistettä lähdetään hakemaan. Juu, tietenkin.